nytpä tässä on Honkakosken Pekka on tässä, minulla on mikrofoni, niin varoitanpa nyt mitä me tässä puhutaan, kun kaikki muutkin kuuluu. Joo. Mutta olet erittäin tervetullut tänne kuulemaan. Peliana istun. Samoin. Joo. Nyt autetaan, tervetuloa kaikki, autetaan striimistä katsojia. Meillä on 5 minuuttia aikaa ennen kuin striimi alkaa. Eli saattaa ihan vapaasti liikkua ja porista. Ja minä puhun tässä ääntä sillä lailla näin. Kattokapas vaikka striimiläiset näkee, että 4 minuuttia on aikaa esityksen alkuun. Niin nyt meidän striimi-ihmiset ja kuva-ihmiset voivat virittää meidän laitteita niin, että tämä esitys menee niin kuin hyvin. Ja niin kuin elokuvissakin näette, että näytetään 5, 4, 3, 2, 1 ja sitten se niin kuin alkaa, niin tämä alkaa vähän samalla lailla. Minun kellon mukaan kohta on 3 minuuttia aikaa esityksen alkuun. Eli nyt siellä kotona, ketkä striimi ääressä on, niin säätäkää äänet sopivaksi. Nyt kuka striimiä katsoo kännykällä, niin kännykän näyttö voi olla pikkusen liian pieni. Jos pääsette katsomaan tietokonenäytöltä, niin se on parempi. Mutta tämä striiminauhoitetta, niin voi tätä katsoa niin kuin myöhemminkin. Se on tuolla se striimikamera, niin minä vähän sinne näyttelen näitä juttuja. Teidän ei tarvitse vielä välittää. Kahden minuutin päästä alkaa meillä esitys. Annakin sinä naureskelle. Minä siksi puhun, että striimiläiset pystyy äänisävyt laittaa oikeaksi. Minä kävin rautakaupasta ostamassa tämmöiset hanskat. Kattokaapa, kun se striimikuva, te näette, on aika pieni siellä oikeassa reunassa, niin minä ajattelin, että nämä vois näkyä sinne striimiläisille paremmin. Ei me näitä paljon tarvita, mutta on paha yksi juttu. Minun kellon mukaan noin minuutin päästä alkaa tämä esitys. Laskepa Anna äkkiä, paljonko täällä on porukkaa. 53. No se oli nopeasti. Missä on vika, kun minä soitin tänne, niin sanottiin, että noin 10 voisi niin kuin tulla tänne. Näin. Erikoista porukkaa Jyväskylässä. Tervetuloa. Minulla on ilo puhua kyllä teille nyt. Sinulla on 10 sekuntia aikaa miettiä, mitä sanot. Joo, olepa hyvä, tule tähän minun kaveriksi. No niin, Keski-Suomen museon puolesta lämpimästi tervetuloa tälle luennolle. Ihan lähelle. Luento on osa museomme teemaluentosarjaa, joka liittyy Keski-Suomen museon 90-vuotisjuhlavuoden ohjelmaan.
Gemu on siis juhlinut tänä vuonna 90-vuotiaan ja sen yhteydessä olemme viime keväästä lähtien järjestäneet aina kerran kuussa näitä teemaluentoja eri aihepiireistä. Ja luentoja voi seurata täällä paikan päällä ja niin kuin on käynyt tässä ilmi, niin nämä myös striimataan ja tallennetaan museomme YouTube-kanavalle. Tämän päivän luennon aiheena ovat kalliomaalaukset. Ja miksi juuri kalliomaalaukset? No ensinnäkin ne ovat kiinnostavia tietysti siksi, että ne ovat tuhansia vuosia vanhoja, vähän kuten vaikkapa Egyptin hieroglyyfit. Näitä vanhempia ihmisten tekemiä maalauksia ei Suomessa yksinkertaisesti ole. Kalliomaalaukset saattavat äkkiseltään näyttää yksinkertaisilta, ehkä himmeiltäkin kuvioilta, mutta silti ne ovat arvokasta kulttuuriperintöämme. Aikaisemmin on ajateltu, että kalliomaalaukset ovat niin kaukaisen kulttuurin, niin kauan aikaa sitten eläneiden ihmisten tekemiä, ettei meillä nykyihmisillä ole oikein edellytyksiä ymmärtää niitä. Mutta tällä luennolla iisalmelainen lääkäri Pekka Honkakoski kuitenkin yrittää saada nämä kalliomaalaukset ensin kuiskimaan meille ja lopulta ehkä jo puhumaankin meille. Ole hyvä, Pekka. Kiitos, Anna. Niin ne ehkä ensin vähän kuiskailee. Sitten puolensa välissä tätä esitystä ne rupeaa änkyttämään teille, kun ne änkyttää minullekin, että onko niin tai näin. Mutta minä luulen, että minä saan ne jollakin lailla jotenkin puhumaan siitä vanhasta ajasta, milloin niitä on tehty. Tervetuloa aivan kaikille tänne salliin ja tervetuloa sinne striimin ääreen kuuntelemaan. Kiitos Museovirastolle ja kiitos Keski-Suomen museolle, kun pyysitte minut tänne puhumaan. Erityinen kiitos Pekka Kivikkään perheelle ja Ismo Luukkoselle. He ovat auttaneet minua tavattoman paljon. Anna esitteli kalliomaalaukset hyvin. Suuri osa niistä kalliomaalauksista, ne on himmeitä ja niissä ei oikein näytä tapahtuvan mitään, tai ainakin kirjoissa niin kirjoitetaan. Minäpä luulen, että olen löytänyt täältä teidän Laukaa Sarakalliolta jotain ihan suuremmoista. Ja se käydään lävitse tänään ja tällä luennolla. Mutta ihan muutamia käytännön asioita ennen kuin mennään tähän luentoon. Tämä luento on tarkoitettu aivan tavallisille ihmisille, mutta kyllä harrastajat ja ammattilaisetkin saa tätä seurata. Tämä luento on kaksiosainen. Kerron vähän kalliomaalauksista, mutta keskityn niihin keinoihin, miten ne saataisiin teille ja meille paremmin näkyviksi. Minä käytän nimeä, niin kuin tuosta näette, että suomalaiset hieroglyyfit. Se on mun oma keksintö. Nehän on sama ikäisiä kuin ne Egyptin hieroglyyfit. Ja ne on salaa kirjoitettu samalla lailla kuin hieroglyyfit, ettei oikein tajuta, mitä ne niinku tarkoittaa. Luennon lopuksi katsotaan semmoinen dokumenttivideo. Sen nimi on Kivikauden ajattelua Sarakalliolla. No sehän nyt mahdotonta meidän päätellä, mitä ne on ajatellut, mutta te kyllä huomaatte, että ei ihan niin mahdotonta. Sitä ei ole Suomessa aikaisemmin näytetty. Nyt ensi ilta teille tässä salissa. Minä näytän tässä luennossa tosi paljon kuvia, älyttömän paljon kuvia ja nopeasti. Niin jotta ehitään, niin säästäkää kysymykset sinne loppuun, tämän luennon ja sen dokumenttivideon niin kuin väliin. Jos tarvitsee käydä vessassa tai ulkona tästä salista, niin siinä välissä on hyvä kyllä pyörähtää. Sitten varoitus. Jos joku innostuu teistä tai sitten striimin katsojista käymään siellä Laukaa Sarakalliolla, niin olkaapa varovaisia, kun siellä voi tipahtaa ja kuolla. Jos aiotte käydä lasten kanssa siellä, niin käykää aikuiset ensin, niin pysyy teidän lapsetkin hengissä. Maan kautta ei ole julkista polkua, se on yksityisaluetta. Kulku eteläsuunnasta on kaikkein vaarallisin, pohjoisen suunnasta pikkusen helpompi. Kaikkein helpointa olisi käydä Laukaasta Vennellä. Mutta vielä kaikkein turvallisinta on käydä kotisohvalta.
Nostakaapa kättä ylös, kuka ehti katsoa tuon vapaaehtoisen ennakkotyöpajaan. Joo, hyvä. Te ottaa ammattilaisia jo. Menkää kotti. Nostakaapa kättä ylös, kuka ei ehtinyt. No, hyvä. Te pysytte täällä salissa. Ei haittaa mitään, koska täällä tulee riittävästi asioita. Luennon aikana äänestetään älyttömän paljon. Minä kysyn jotain, että nostakaapa käsi pystyyn. Teille on tärkeää tietää, että striimiä katsojat ei näe teitä eikä teidän kättä. Eli te voitte rauhassa nostella käsiä. Harjoitellaanpa. Nostakaapa kaikki käsi nyt ylös. Joo, hyvä. Ilta on turvattu. Kiitos. Särakalliollahan on pikkusen yli 130, 132, 133 kuvaa. Ei käydä niitä mitenkään kaikkia lävitse, vaan tänään keskitytään tuohon. Ja lopun videodokumentissa näette näitä. Kun minä näytän tosi paljon yksityiskohtia, niin minä taidan istahtaa nyt tähän pöydän ääreen, kun ei teidän kannata, katsokaa nyt, kun täällä on hyvät valot, tämän näköinen minä olen, mutta sen enempää teidän ei minusta tarvitse nähdä. Kunhan katsotte minun ottamia kuvia ja kuuntelette, mitä minä niistä ajattelen. Minä olen Pekka Honkakoski, olen iisalmelainen yleislääkäri. Minulla ei ole minkään maailman historian koulutusta eikä arkeologin koulutusta, mutta minä osaan ottaa valokuvia. Kerran lehdessä oli, että maailmassa on alle 5 ihmistä, jotka osaa kuvata lumikitteen. Eihän se kuulunut minulle millään lailla, mutta minä menin heti tiilikauppaan ja ostin 4 tiiltä. Sitten astiakaapista tuommoisen läpinäkyvän asetin, lamppu, meidän tyttöjen meikkipeili ja sitten tuossa näette tuon paperin tuossa edessä, se on leivin paperia. Tuossa noin. No sehän kehittyi hiljalleen se valokuvaushomma sitten, että nyt minä olen yksi niistä 5, jotka osaa kuvata lumikitte. No tämä asia ei kuulunut minulle millään lailla. Iisalmessa Koljon verran taistelu, siellä missä Sven Tuuva huiteli kiväärillä venäläisiä. Sen sillan paikka oli kadonnut. Tarkkaa paikkaa ei tiedetty, ja eikä sitä ollut valokuvattu. Minä etsin sen sillan, kokosin sukellusryhmän, olohuoneen lattialla tein tuon verkon, minkä näette. Se laskettiin pohjaan ja kuvattiin ja siirrettiin tuota verkkoa. Kaikki kuvat epäonnistuivat. Katsokaapas, kuinka ruskea tuo vesi on, jos yrittää kuvata ruskeita parruja siellä pohjassa, ruskeita kiviä, ruskea veden lävitse. Se on hankala ja oli sillä tuolla valokuvaajallakin joku nappula väärin siinä kamerassa. Minä ajattelin, että entäs jos tuo veden, ruskean veden vaihtaisi vesijohtovetteen. Se olisi ihan kirkasta, niin voisi vennellä soutaa ja kuvata koko pohjan. Mutta vesilasku olisi tosi iso tietenkin. Konstit on monet, sanoi emäntä, kun kissalla pöytää pyyhki. Vanha suomalainen sananlasku. Niin tuossa oikealla minä rakensin tuommoisen laitteen. Se on ainoa Suomessa. Siellä on kirkas vesi tuon pöntön sisällä. Tuossa on kamera, takertumisen estäjä, valo, metrin mitta, kompassi, lyijypaino ja 10 metriä tuommoista torrakkoa tuonne ylöspäin. Nyt se on kuvattu se sillan paikka. Tämäkään ei kuulunut minun hommiin. Kolilla on repouron luola, joka oli toiseksi pisin luonnon tekemä lohkarin luolasto Suomessa. Ja minä yhtäkkiä hoksasin, että kukaan ei ollut valokuvannut sitä sisältä eikä videokuvannut. Rakensin tuossa ystäväni Jonin kädessä olevan kameran. Siinä on myöskin leivin paperi se kaikkein tärkein instrumentti. Sillä aikaisemmin oli 117 metriä voitu kulkea kulkematta saman pisteen kautta. Me Jonin kanssa kuljetaan 155 metriä ja sitä luolastoa on semmoinen 4 kilometri. Se on nyt meidän mittausten perusteella ja hyväksytty.
pidetty Suomen pisin luola, Lohkarin luola. Oli jännä kontata tuolla. No, tämäkään ei oikeastaan kuulunut mun hommiin, mutta kun Suomen korkein putosarja on tuolla pohjoisessa Kitsillä, niin yllätys, yllätys, kukka ei ollut mitannut sen korkeutta. Luulisi, että Suomessa on maanmittareita ja semmoisia laitteita, millä se voi mitata, mutta jos ei, niin ei, niin ei kukaan kieltänyt minun mittaamasta sitä. Kitsiputous tipahtaa 118 metriä ja 400 metriä matkalla. Niin tässä on, minä olen vähän tämmöinen niin kuin tutkimusmatkailija, että jos jotain mielenkiintoista on, ja kyllähän kalliomaalaukset on mielenkiintoisia, niin minä vähän tutkin niitä. Kellä on kynnää ja paperia täällä, niin minä kohta myöhemmin näytän semmoisen osoitteen sitten, mistä päästetään noita äskeisiä katsomaan, mutta mennään kalliomaalauksiin. Kenelle kalliomaalaukset on melko tuttuja, nostakaa nyt niitä kättä pystyy. Hyvä melkein kaikille, ja sitten nostakaapa, kelle on aika outoja ne sitten. Joo, nousee, joo, nostakaapa reilusti, niin minä, joo, ihan hyvä, niin minä tiedän, miten minä juttelen nyt teille. Vaikka valtaosalle tämä on tuttu, ja täällä oli aika monta kättä, oli aika outoja, niin eläkää nyt kyllästykö sitten. Kalliomaalaukset on tosi vanahoja. Tuossa kartassa näyttää, että miten on tuolla Venäjän puolella ja Ruotsissa ja Norjassa on semmoisia kalliohakkaamia ja on hiottu niitä kuvia, mutta maalauksia on näitä muuallakin, mutta Suomessa ei ole näitä hakkaamia eikä hiomia, vain maalauksia jostain syystä. Ne on vesistöalueelta, 3000-7000 vuotta vanahoja. Niitä on tehty parin tuhannen vuoden ajan, eli jos ajattelet, että ajanlaskun alun jonkun maalauksen, ja täältä Jyväskylästä otetaan graffitti tuosta seinästä, ja ruvetaan vertailemaan, että onko niissä mitään yhteyttä, niin älyätä, että herkästi menee pieleen. No metsästäjä, kalastaja, keräilijät niitä tehneet. Tästä ajasta saa hyvän tajun, että Tutankhamonia laitettiin hautaan 3300 vuotta sitten. Keopsin pyramidia rakennettiin 4500 vuotta sitten. Hieroglyfejä kirjoiteltiin 5000 vuotta sitten. Astuvaasalmi, värikallio ja tämä Laukaasarrakallio. Vennoskandian kolme suurinta kalliomaalauspaikkaa. Jos menette Ruottiin tai Norjaan ja sanotte, että haluaisitte nähdä kalliomaalauksen, niin sanotte Kipinkapin takaisin Jyväskylään. Siinä vieressä on Laukaa, minkäpä sinne, ja sitten Värikalliolle ja Astuvaasalmelle. Tässä on kuva Sarakallio seinämästä. Siinä on se, mitä me tänään, mistä jutellaan, niin se on tuossa. Tuolla on kalliomaalauksia tuossa. Täällä on paljon tästä oikealle ja tästä vähän vasemmalle on niitä. Nostakaapa kättä pystyyn, kuka ei tiedä, miksi ne noin korkealla on tuolla kalliossa. Joo, hyvä. Suurin osa tietää, niin miksi se vesi on ollut noin korkealla joskus, nostakaapa käsi pystyyn. Kuka tietää, miksi? Ihan näin, joo. Joo, hyvä. Tässä, minä nyt näytän nähdä, että jos sen sinne striimillekin näkyisi. Eikö aika lailla hyvä Suomen kartta, se on valkoinen sen vuoksi, kun siinä on jäätä kilometri tai pari tuossa päällä. Minäpä nyt pyydän yhden vapaaehtoisen sitten, niin piepäs siitä. Tässä on Etelä-Suomessa järvi. Nyt Anna katsoo tarkasti, että vapisiko sinun käsi, että joudutaanko luutuamaan. Sovitaanko, että sinä luutuat, jos pitää? Se kuuluu ammattiin. Tosi ystävällinen paikka tämä on. Vieläkö se kuuluu ammatti, jos pannaan siihen sinistä karamelliväriä? Valitettavasti. Siinä on se Etelä-Suomen järvi. Nyt kun jää on alkanut sulla, niin se on tuolta Etelä-Suomesta jo sullanut. Pohjois-Suomessa on vieläkin maan kohoama nopeampaa kuin Etelä-Suomessa, niin se alkaa kallistua tämä. Nyt jäi minulle. Se alkaa kallistua tällä lailla näin, ja kahtokaapa, kun tuo vesi nousee Etelä-Suomessa tuohon kohti. Sitten kun Heinolan harjun kohdalta puhkiaa vesi, tai se Kymijoki, joka syntyy, niin se
rupeaa laskemaan tuo vesi, mutta tänne niitä kalliomaalauksia on tehty. Ulkomailla eivät tätä oikein ymmärrä, kun siellä ei ole jäätä ollut maan päällä sillä lailla. Ja nyt minä tajan tämän, kun värilistäni laittaa tuo. Jos ei oikein hyvin näkynyt siellä striimillä, niin noi oli se alakutilanne sitten, kun kallistuupi. Niin tuonne sitä sitten maalaillaan niitä kuvia. Tehdäänpä pieni äänestys. Nyt kun sinä voi vennellä soutaa kesällä ja maalata, tai jäätä pitkin, aika helppo kulkea ja maalata. Nostakaapa kättä pystyyn, kuka maalaisi näitä kesällä. Yksi käsi, kaksi, kolme, neljä, joo. Kuka maalaisi talvella? Nousi enemmän. Nyt minä täällä sanon, että näin. Kuka maalaisi sekä kesällä että talvella? Joo. Oikeasti ei tiedetä, onko näitä maalattu kesällä vai talvella. Katsokaa, kun tuossa voisi talvella jäätä pitkin kävellä ja maalata vaikka kuinka isoja kuvia, vaikka A, B, C tai Ikea-kokoisia kylttejä, että varmasti näkyy kauas, eikö niin? Sitten kun se vesi lorahtaa tuosta Kymijokkeen pitkin näin, niin ne jää sinne tällä lailla näin. Elikkä siksi ne on tuolla noin korkealla. Nyt on muutamia epäsuoria todisteita, että ne, ketkä äsken nosti kädet kesällä maalais näin, niin voi olla, ehkä tämä on vain arvio, voivat olla niin kuin enemmän oikeassa. Minä viime talvena kokeilin maalata talvella. Ja nostakaapa käsi ylös, kuka on maalannut talvella näitä. Ei yhtään. Tiedättekö, kun minun sormi mennäisi jäätyä? Ne on maalattu muullakin, mutta ne on suunnilleen sormenlevyisiä näin, ja kun teki yhden kämmenen kuvan ja sitten rupesi piirtämään semmoista viivaa, niin 50 senttiä pystyy talvella kiveen, niin kuin näin. Sitten ei pysty enää tällä sormella. Tietenkin tällä sormella, mutta jatketaan. Eli ne on kesällä tehty joko venneestä tai lautalta tai talvelta jäältä. Nyt tuossa on 10 sarakallion maalausta laitettu päällekkäin. Nyt jos te venneellä soutelette sitä reunaa ja pysäytätte se siihen ja kädellä huiskautatte sitten tämmöisen kaaren, niin ne mahtuu kaikki sen kaaren alueelle. Eli periaatteessa voisi maalata venneestä yhdeltä paikalta aina. Sovin tuon Miikan kanssa, että me pannaan Miika istumaan tuohon ja soutamaan ja kättä heilauttaa, jos te nukutta, mutta kun kukka ei teistä nuku, niin Miika saa armahduksen nyt. Mulla iski päähän semmoinen, että hei, jos jännä mitata kivikauden ihmisen näön tarkkuutta. Tai ei oikeastaan näön tarkkuutta, vaan että kuinka kaukaa kivikauden ihminen näki näitä kuvia. Se onkin yllättävän helppoa. Kahtokaapas, kun minä maalaan niin kirkkaan räikeän punaisella normaalin kokkoon tuommoisen hirven, että tämä räikeän punainen kuva näkyy varmasti kauempaa kuin kivikauella silloin se oma väri. Tuossa on sitten nuo korvat ja sarventyngät, niin ne on ihan niin kuin e-kirjaimia. Optikolla olette nähnyt näitä e-kirjaimia. Ja minä teen tuon mukaan tämmöisen e-kirjaimen. Se näkyy vieläkin kauempaa kuin tämä hirven kuva. Sitten maantien varten. Nykyihminen, kello on näön tarkkuus hyvä. Ja aina kauemmas ja kauemmas, mitä näitä. Ja molemmat meistä toivoo, ettei tulisi yhtään autoa. Aatelkaapa, mitä se autoilija ajattelee, kun noiden välineiden kanssa tien varressa on. Niin kyllähän se kallio näkyy monen kilometrin päähän. Tämä on Astuvaa-Somen kallio, tuossa on ne kalliomaalaukset. 130 metriä, niin Kohenkasta ei oikein näe mitään. 100 metriä hän sanoo, jotain punaista siellä näkyy. 90 metriä, 100 metriä sanoo, hän näkee viivoja, mutta ei kuvio, ei muotoja. 50 metriä ja vähän päälle, niin hän sanoi, että viivat ja muodot näkyy selvästi. Ja kun katsottiin, niin ihan pilvisellä ilmalla 40 metristä älyttömän hyvin näkyy. Nyt Helsingin yliopiston tutkijat
on tehnyt ansiokasta työtä kaijusta näillä kalliomaalauspaikoilla. Kannattaa tutustua näihin töihin. Paras kaikuale on suunnilleen noin. En ole ihan varma, mutta luulen, että Suomessa ei ole kukaan vielä tätä parasta kaikualuetta liittänyt tähän paraseen näköetäisyyteen. Mutta jos ei ole kukaan, niin nythän me tässä äsken se tehtiin. Mennään kuitenkin sinne kalliomaalauksiin sitten. Pigmenttinä on punamulta, niin kuin tiedätte. Se on myös muita pigmenttejä. Saattaa semmoisia tieteellisiä töitä tulla tästä lähivuosina. Sidosaineena sitä ei tiedä, millä se on, niin kuin näin kalanperket, linnunmunan veri tai rasva. Nostakaapa kättä pystyy, kuka kalanperket panisi punamultaan. Näin, miltä tuntuu? Kuka linnunmuna ja punamulla sekoittaa? No, ihan kunnolla nostakaa, joo, nyt tuli paljon. Kuka ottaisi verta ja näin, joo, yhtä paljon nousi. Entä rasva ja senä? Joo, kyllä, ei ihan niin paljon. Mutta oikeasti ei tiedä, että miten se on mennyt. Niin nyt kalanperkeet on kaikkein huonoimpia. Linnunmunat vähän parempia. Veri on älyttömän hyvää. Rasvasta minulla ei ole minkäänlaista kokemusta. Sitten teille resepti. Jos sattuisitte joutumaan kivikaudelle, eihän sitä tiedä, niin älkää sekoittako punamultaa ja verta suhteessa 10:8, kun se valluu. Niin nyt ottaa vähän viisampia, jos joudutta kivikaudelle. No nyt tärkeä asia, ne eri konstit. Minä 50 eri keinoa teille selitän, miten nämä näkyisi meille paremmin. Tämä on varmaan suurimmalle osalle tuttu tämä punavärin korostaminen jollain ATK-ohjelmalla. Ruvetaanpas katsoa siitä. Niin, miten ne on säilynyt, kun kaikki oli tällä semmoiset, kelle oli aika outoja nämä kalliomaalaukset, niin kun vesi valluu tuolta yllältä, se liivottaa kvartsiyhdisteitä tuohon pintaan, vähän niin kuin kellonlasimaiseksi, hyvin ohueksi kerrokseksi, ja siksi ne on säilynyt meidän aikaa saakka. Ja punaväriä kun korostetaan, niin tuossa on hirvi, ihminen ja vene. Nyt tämmöinen kolmikko, hirvi, ihminen ja vene, kolmikko, tai hirvi ja ihminen, kaksikko, tai ihminen ja vene, näitä on aika paljon. Riittää, että tällä luonnolla, painakaa vaan mieleen tämmöinen kolmikko ja kaksikko, me tulla myöhemmin pikkusen, ehkä muista siihen viitata. Ai niin, joo, tämä. Kellä ehkä pojista voi olla tyttö. Kellä on ollut semmoinen taskulamppu, jonka on saanut eri väriset valot. Joo, hyvä. Ja tällä, kellä tytöllä on ollut semmoinen, että joo, hyvä, vautsi. Minä olin alakouluikäinen, niin minulla oli tämmöinen valolamppu. Ja sitten kun minä laittoin siihen vihreän valon, hiippailin meidän vessaa, sammutin valot ihan pimmeeseen. Siellä oli punainen pyyhe, niin se muuttui yhtäkkiä mustaksi, ihan mustaksi, kun taikatemppu, tsadaam. Niin nuori lapsi ei oikein ymmärrä, mitä siinä tapahtuu, mutta minusta oli niin hienoa, että minä taskun rahat rupesi säästämään ja ostin Solmun Mäkelän suuren suomalaisen taikakirjan, kun minusta piti tulla taikuri, mutta ei minusta tullutkaan. Mutta se jäi jotenkin mieleen se vihreä valo ja tällä lailla niin töissä sitten. Tuossa on ihmisen silmänpohja. Siellä näkyy verisuonet, kun siellä silmänpohjassa ei ole nahkaa. Ja jos halutaan hyvin tutkia tuo silmänpohja, niin mustuaisen lävitse laitetaan vihreä valo sinne, niin silloin tsadam, verisuonen näkyy hyvin ja silmänpohjan terveyttä voidaan tutkia. Tästäpä tuli idea. Arvasin, että ei varmaan kukaan ole kokeillut Suomessa aikaisemmin. Astuvaisalma, ja siinä on minun punainen reppu ja punainen koekkämme. Rakensin semmoisen vihreä valolaitteen. Se oli vielä semmoinen, että sen pystyi laittamaan vihreä kirkas, niin kuin väläkyttelee. Niin katsokaapa, kun käsi muuttuu pikimustaksi. Joka itselle kuoppaa kaivaa, niin se itsensä sieltä löytää, sanoi emäntä, kun kissalla pöytää pyyhki. Vanha suomalainen sananlasku. Niin kävi minullekin vähän. Tai kyllä se ei toimi, mutta oleellisesti mitään uutta ei tullut. Mutta semmoinen ajatus, että voisiko ne kuitenkin jollain konstilla näkyä paremmin.
Kenelle on tuttu tämä dekorrelation stretch-menetelmä? Nostakaapa kättä pystyyn. Joku käsi kuitenkin. Nosta sinä nyt ihan muodon vuoksi. Joo. Se on tämä, NASA teki sen avaruusaluksen, kun ne kuvaa maapalloa, ja ne halusi saada vedet ja järvet ja kaikenlaisia vihollisia paremmin näkyviin. 60-luvulla jo, 60-luvun lopulla se jo niin kuin, tehtiin. Minä selitän sen mahdollisimman yksinkertaisesti. Tässä on minun puurolautanen, ja siinä on punaista vesiväriä ja vettä, että se haalenee tänne. Minä tällä haaleella väritin tuohon muutamia ihmishaamoja. Tämä decorrelation stretch, niin se ei korosta punaväriä, vaan se käyttää värikeskihajontaa. Nostakaapa käsi ylös, kelle on keskihajonta tuttu. Joo, hyvä. Kelle se on ihan outo? Joo. Minä ajattelin lyhentää tämä luennon ja jättää sen pois, mutta jos te jaksatte istua sitten, niin keskihajonta tarkoittaa vähän semmoista, että pidetään semmoinen, jaetaan luentosali kahtia, minä pidän kokkeen. Olkaa ihan rauhassa, ei tarvitse tehdä mitään. Tälle puolelle pidän kokkeen jostain asiasta, ja te saattaa numeroksi kymppejä ja nelosia vaan. Keskiarvo on 7, eikö niin? Plus minus 3. Tämä puoli kun vastaa, niin on 6 ja 8, mutta ei mitään muuta. Keskiarvo on 7 plus miinus 1. Eli kaksi joukkoa samanlaista keskiarvon mukaan oisittain samanlaista kuin se on 7. Mutta se keskihajonta juorua, että onkin erilaista porukkaa, plus miinus 3 plus miinus 1. Niin nyt tuo ohjelma ottaa digitaalisesta kuvasta. Tämmöinen kuvahan on noin 5000 väripistettä, niin kuin tässä näin vaakasuunnassa. Niin se ottaa 3x3 koko se hyvin pieni alue. Sitä matemaatikot sanoo matriisiksi ja laskee sille värikeskihajonnan. Sitten se siirtää sitä pikkusen noin, laskee uudestaan pikkusen noin ja käytetään koko kuvan lävitse. Sitten se värikeskihajonta siirretään silmille näkymättömään maailmaan. Siellä sille tehdään temppuja. Temppujen jälkeen se siirretään silmille näkyvään maailmaan ja vähän vennäytettä. Sitä vennäytykseltä tulee se stretch. Vähän niin kuin stretch-housut sitten. Ja katsotaanpas. Ja tämä ohjelma nyt vähän miettii seuraavaa diaa. Jos täällä salissa tai siellä striimiä seuraamassa on joku tekninen henkilö, sillä pitäisi olla varmaan, niin voisi tulla käymään tässä luentosalissa, kun saatan tarvitsee apua. Pistäpä kiinni ja aloitetaan uudestaan. Mennään suoraan tänne dia numero 39. Joo. 39 oli. Okay. Onko liian aikaisen näitä teidän systeemejä? Ja nykyisestä diasta sitten. No niin, joo, kiitoksia. En minä turhaa kehunut sinua. Nostakaapa käsi ylös, kuka näkee 2 ihmishaamoa tuossa. Joo, hyvä. Kuka näkee 3 siinä oikealla? Joo. Kuka näkee 4. sillä ihan laajassa? Joo. Nyt jos tähän laitetaan äskeistä ohjelmaa, niin siellähän näkyy 5. tuolla vasemmassa laidassa, eikö niin, mitä ei aluksi näky. Eli nyt kirjoitetaan historia, että 5 ihmishahmoa vierekkäin. Näin.
Ja onhan aika selvää, että tästä on helpompi tehdä päätelmiä ja miettimisiä kuin esimerkiksi tästä. No, rikostekninen valokuvaus. Käytän muotokuvavalotusta ja rikosteknistä valokuvasta tällä tavalla. Tässä on Iisalmesta valokuvaaja Anssi. Hän antoi studionsa ja itsensä tätä luentoa varten teille. Siellä on toinenkin valokuvaamo, joka antoi myös itsensä, ja näin minä vuorotellen käytän niitä. Annetaanpa Antsille uploadit. Katsokaapa tuonne vasemmalle, siellä on iso valo, vasemmalta vinosti myös, tai oikealla, ja vasemmalla on sitten tuommoinen iso heijasti ja takana näin. Näin hallitaan valoa ja varjoa. Rikostekninen valokuvaus on sitä, että poliisi ammattikorkeakoulu oppikirjassa sanotaan selvästi, että jos rikospaikan valokuvatta, niin ei saa olla varjoja. Kattokaapa, siellä varjossa voi olla nappi, veritipla, myrkkyneula. Tässä on aivan oikea arkeologi Etelä-Afrikasta, Kevin Krause. Hän käyttää näitä samoja menetelmiä ja hän on vähän paremman systeemin C-pedin kehittänyt. Minä käytän tuota C-ossaa tästä Kevinin jutusta. Kevin kuvaa myös maaperää ja hän sanoi, että hiekan jyväkään ei saa tehdä hiekanjyvän kokoista varjoa. Ja katsokaapa, tuossa on tuo Kevinin kamera, niin kaksi salamapaloa eri puolilta, niin ei tule varjoa. Ja nyt ymmärrät, että sen ohjelman käyttäminen ei riitä, vaan pitää osata ottaa valokuva. Ja niin kuin ihan aluksi sanoin, että minä nyt osaan ottaa valokuvia. No, mistä minä löytäisin niin ison lakanan ja niin isot salamavalolaitteet, että saisin koko kallio valotettua, niin eihän se oikein onnistu. Niin tässä on verikalliolta talvella, siinä on jää ja jään päällä on monen sadan metrin laajuinen lumipeite, valo alhaalta. Pilvet on minun valaisin sieltä ylhäältä sitten. Kerrattain Sarakalliolle meni ja oli sumua. Pöliäkö se nyt sumusa menee kuvaamaan, ajattelin minäkin. Mutta menin kuitenkin, kun on vähän pöliä, niin kuin huomaat. Ne sumupisarat olivat aivan niin kuin sen Anssin niitä heijastimia. Niitä oli miljoonia siinä päällä ja niin hyviä kuvia en ole saanut kuin sumussa Sarakalliolla silloin. Eli valo sieltä päältä ja näkyyhän se tarkemmin. Näin. Ja jos katsotaan tuota mahdollista kättä, joka sojottaa ylöspäin, niin näkyyhän, että siinä on jotain. Me ei tietenkään voida sanoa, mitä se on, mutta paremmin se näkyy. Tässä on toinen esimerkki verikalliolta, se niin sanottu nousevien eläinten ketju. Nostakaapa kättä ylös reilusti, kuka on sen nähnyt, kirjasta tai paikan päältä. Joo, neljäsosa kuitenkin. Nyt kun laitetaan siihen nämä konstit, niin sehän näkyy tämmöisenä. Katsokaapa, tuolla alla on tuo maski tai naamio, tämmöinen kolmio, missä on nenän viiva, sitä puuttuu silmät. Tätä on myös ajateltu, että voisikohan tämä olla naisen pimppi, jompikumpi. Tähän liittyy konteksti-sana. Nostakaapa kättä ylös, kelle konteksti on ihan outo sanana. Olit oikeassa, kun sanoit, että se porukka, joka tulee tänne, niin kaikki tietää sen kontekstin. Mutta kun minä en tiedä, niin minä sen tällä lailla olen ajatellut itse, että nyt jos minä vien museovirastoon tämän mikrofoni, että minulla on mikrofoni, ei ne ota sitä Helsingissä museovirastoon. Nyt jos minä sanoin, että minulla on täällä tämmöinen lista, ketkä kaikki on täällä Keski-Suomen museossa puhunut tähän mikrofoniin, eli siinä on vähän konteksti, niin vähän voisi kiinnostaa. Mutta kaikkein kiinnostavinta olisi, että mitä ne ihmiset on puhunut teille tämän mikrofonin kautta. Jos minä ne vien, niin voisipa vaikka museovirasto niin kuin ottaakin kun konteksti mukaan. Tarkoittaa vähän sitä, kun on savenpalainen, ruukunpalainen maassa ja se sieltä nykästään pois, niin samalla säretään se konteksti. Se niin kuin, sano nyt, onko tämä jotenkin näin. Joo, kiitoksia. Pelastit minun maineeni. No sit minä käytän sitä kontekstia nyt tässä aika monessa, niin nyt katsotaan tuota kolmiota vähän tarkemmin.
Kumpi konteksti teistä olisi se naamioten maski tai sitten joku tämmöinen muu, niin sitä voitte vähän miettiä. Kun katsotaan tarkemmin, niin te huomaatte, että eihän se ole kolmio ollenkaan. Katsokapas tätä reunaa. Tätä reunaa. Niin se tekee mutkan. Tuolla lailla. Eli tässä on pystyssä oleva eläimen nokka, korva, kaula, selkä, takajalka. Ja nostakaapa kättä ylös, kuka näkee, että etujalka menee tuosta noin. Näkeekö? Yksi näkee. Voi olla, että minä näen tässä vähän paremmin sitten näin. Ja jos se näin olisi, niin tässä voisi olla toinen eläin, noin takajalka, selkä ja pää ja etujalka, tällä lailla. Sitten kolmas eläin voisi olla takajalka, selkä, etujalka ja pää, näin. Eli se ensimmäinen eläin oli tuossa noin. Toinen eläin voisi olla noin. Kolmas eläin voisi olla näin. Sitten tuolla on vielä punaista ja tuossa on punaista. Tämä nyt on minun oma keksintö kokonaan. Minä olen huomannut, että monella kalliomaalauspaikalla, mistä on se väri lähtenyt, niin sen kallion pintaan jää vähän niin kuin haamujälki, missä se on voinut se väri olla. Niin kuin noin ja näin. Ja tässä on voinut olla tällainen kuva. Mutta eikä nyt uskoko ihan, kun tämä on vain mun ajatus. Mutta jos tätä katsotta, niin tämän konteksti, näiden kolmen eläimen konteksti, sen nousevan eläinketjun suhteen on paljon, paljon voimakkaampi kuin sen maskin, josta puuttuu silmät, tai sen naisen pimpin. Eikö niin? Eli konteksti on tosi tärkeä asia. No Pluton löytäjän konstit. Kuka muistaa, miten Pluto löydettiin? Nostakaapa kättä ylös. 1, 2, 3. No ei haittaa mitään, kun se on löydetty 1930-luvulla. Moni ei ole vielä silloin syntynyt. Se oli tämmöinen kuin Clyde Tombaugh, yhdysvaltalainen tähtitieteilijä, joka tällaisella välkytysvertailijalaitteella sen löysi. Tuossa alhaalla näette kaksi valokuvaa. Ne on noin viikon välein otettu samasta taivaan pisteestä. Siellä on kymmeniä tuhansia kiintotähtiä. Tombaugh välkytteli niitä kuvia vuorotellen näin. Ja kymmenet tuhannet kiintotähdet pysyivät paikallaan, ja se oli ainoastaan Pluto, joka niin kuin näin heilui siellä kuvassa. Eli aika nerokkaasti, yksinkertaisella laitteella. Tämä laite on tuolla Tukholmassa Nobel-museossa. Kun minä näkkiin sen, niin minä kiersin sen ympäri kuin kissa kuumaa puuro. Vartijat rupesivat katsoa, että mitä tuo aikoo tehdä. Mulla ei tätä laitetta ole, ja minä käytän tätä Tombaughin keinoa käänteisenä. Tuossa on kuva sarakallio seinämästä, ja minä otan ensimmäisen värimuunnoksenkin siihen. Tämähän on aika monelle tuttu. No, minä tästä katson jotain, vaikka tuota mutkaa voitaisiin katsoa. Nyt kun tehdään värimuutoksia siihen, niin värit menee aivan miten sattuu, mutta reunaviivat yleensä pysyy paikalla. Ja jos näin katsoo, niin näitä pitää väläkytellä ihan monta kertaa sekunnissa, vähän niin kuin se Tombaugh sillä omalla laitteellaan. Näitä on jo sitten vähän väritetty. Nyt kun meidän kulttuuriin olevalle ihmiselle minä näytän tätä kuvaa ja kysyn, että mikä se tämä on, niin on kolme yleisintä selitystä. Minä luulen, että te ette arvaa, kun te olette vähän liian ammattilaisia. Se yleisesti yleisiä on, että se on vuoristo. Eikö se ole? Ihan vuoriston näköinen.
Toinen on salama ja kolmas on revontulet, kun ne vähän pääsee hajulle, että aha, kivi kautta, niin revontulet. Kun näyttää jollekin, joka on kalliomalaksena, niin tällainen kulmaviiva, niin käärmeksihän sitä sanotaan. Miksi hänen on sitten tämmöisiä käärmeitä, yäk, myrkyllinen purase, niin lähtee henki pois, tai ainakin jalkaturpo, niin miksi ne niitä on kalliomaalattu, niin nyt tässä asiassa onneksi meidän arkeologi taas laittoi minun jalat tukevasti maahan, niin minä annan Miikalle tämä mikrofoni. Kerropas 1000 vuotta sitten, mitä käärmeistä on ajateltu. No joo. Nykyään pakataan ajattelemaan käärmeitä niin kuin pejoratiivisesti eli pahasti, että ne on tuommoisen pahuuden ja muun ilmentymiä. Mutta jos katsotaan vaikka Suomen kansanvanhoista runoista tai kansatieteen tarinapuolelta ja tuolta, niin käärmeisiin liittyy paljon tapoja, jotka on, niin kuin, kuvastaa hyvyyttä, uudelleen syntymää ja muuta. Esimerkiksi käärmeille annetaan ruokaa, niille on annettu maitoa, muuta vielä oikeastaan 1900-luvun alussakin syrjäseuduilla. Eli, ja sitten käärmeitä on pidetty niin kuin elämäntuojina, elinvoimantuojina, hyvinä talon suojelijoina ja muuta, että niin kuin se ei pidä kiinnittyä tiettyyn nykypäivän ajatuksiin. Sama koskee näitä kuvioitakin. Joo, mites, että vaihtoehtoja voi olla kymmeniä. Joo, miten se oli se vaskitsa-juttu? Se oli minulle ihan outoa. Niin, siis vaskitsoista on muun muassa semmoista niin kuin perimätietoa, että jos vaskitsa tulee talon sisälle, niin se on aivan niin kuin hyvä juttu, että talo on suojeltu ja suojelija. Varsinkin sitten, jos vaskitsa tulee ihan jopa isännän ja emännän sänkyyn saakka, niin sitä pidetään niin kuin suunnilleen lottovoittona. Että nyt ei voi enää niin kuin mikään mennä huonosti, kun on niin kuin paras asia, mitä voi tapahtua, niin on tullut, että talon suojelija on tullut ihan sänkyyn saakka. Siinäpä vaimo siellä striimin varressa kuuntelet, että vaskitsa sänkyyn, niin on koko loppuelämä. Tosi hienoa. Meilläpä ei ole vaskitsoja, harmi vaan. Niin, jos yäk, myrkyllinen paha käärme tällä lailla, niin nyt tuossa jo sanoi yksi, että 1000 vuotta sitten ne oli niin kuin hyviä. Jos me pääteltäisiin mitä kivikaudella käärmeistä on ajateltu, niin varmaan menisi pieleen. Tässä oli se alkuperäinen kuva. Akuankka-menetelmä, sen osatta kyllä kaikki. Se on hyvin yksinkertainen. Akuankassa on sellainen tehtävä, että yhdistä ykkönen, kakkoseen, kolmoseen, neloseen, viitoseen. Ja sitten kun tulet takaisin siihen lähtöpisteeseen, niin katsopas mikä kuva siinä on. Nyt jos suurennettaa se kalliokuva niin suureksi, että siinä ei näy mitään. Ja ruvetaan seuraamaan ääriviivaa mustalla viivalla niin kauan, että tullaan lähtöpisteeseen. Ja sitten pienennettää se kuva, niin hoksaattako meidän kulttuurin ennakkoasenteet ja näin on tipotiessä, kun me ei oikein tiedä, mikä sitä tulee. No tämä on semmoinen 50-50-konsti. Joskus onnistuu, joskus ei, joskus tulee ihan kummallista. Siinä oli ne keinot, mutta mennäänpäs niihin suomalaisiin hieroglyyfeihin Sarakalliolla. Tässä on se kuva, mistä meillä oli tänä iltapäivänä tarkoitus puhua. Kun tähän käytetään näitä konsteja, niin yksi mahdollisuus on tämä. Kun tähän piirretään ympärysviivaa, niin yksi vaihtoehto on tämä. Kun tähän lorrautetaan punaista vaalia, niin yksi vaihtoehto on tämä. Onhan se päivä selvä, että tästä tehtävät päätelmät ja johtopäätökset ja tulkinnat on paljon helpompia, voin olla vääriä, mutta ne on paljon helpompia kuin tästä. No, mennäänpäs niihin tulkintoihin. Siellä on sudenkuoppia sitten niin paljon kuin olla ja voi. Käydäänpä Egyptissä. Tämä on teille tuttu kuva. Siinä on sarkofagi, jonka sisällä muumio ja hautaholvi. Eikö niin? Tuttu kaikille. Valituissa palossa oli semmoinen vitsi tai semmoinen juttu, joka tätä tulkintaongelmaa minun mielestä älyttömän hyvin kuvasi.
Siinä ajateltiin, että 7000 vuotta tulevaisuudessa oleva ihminen tulkitsee meidän aikaa, kun tältä olisi hävinnyt kaikki. Ja katsotaanpa hänen tulkintansa. Sarkofagi, jossa luuranko, takana näitä kääriliinoja, suitsukeastioita, vasemmassa nurkassa eteerisiä öljyjä, kun täällä pappi on sitä rituaalia sille vainajalle tehnyt, niin sitä on käytetty. Sen kaikille löytyi ihan järkevä selitys, paitsi yhdelle esineelle. Paitsi yhdelle, ja se oli tämmöinen. Kunnes hän huomasi, että se pappi, joka sitä rituaalia siellä tekee, niin jos se laittaa tuon rengasmaisen rakenteen kaulaan, niin silloin tuo sarana-osa toimii niin, että levy kääntyy tähän rintaa vasten. Ja tämä on uskonnollinen rituaaliesine. Viime luennolla kävi ostaa rautakaupasta tämmöisen ja näytin sitten, niin kuin, miten se laitetaan. Vähän ujostutti laittaa. Se oli se etu, että me saatiin kotiin ihan uusi tuommoinen rituaaliesine. No joo, toinen. Se tulevaisuudessa oleva mies löytää Jyväskylästä semmoisen taulun, jossa on 5 leipää ja 2 kallaa. Kun minä olen lääkäri, niin minä laskin sille tulevaisuuden henkilölle tästä äkkiä, paljonko tässä on rasvaa, paljonko on valkuaisainetta ja paljonko on sokereita. Ja yllätys, yllätys, tämä on aika tarkalleen nykyisen ravitsemussuosituksen mukainen. Niinpä se päättelee, että Jyväskylässä on syöty terveellisesti, eikö niin? Se löytää Oulusta tämmöisen kuvan ja Mikkelistä. Suomessa on syöty terveellisesti. Ruotsista löytyy myös. Suomessa ja Ruotsissa on syöty terveellisesti. Mutta kun löytyy Saksasta, Japanista, Afrikasta, Kanadasta, vaikka mistä, niin se rupeaa miettimään, entäs jos 5 leipää ja 2 kalaa tarkoittaa jotain muuta kuin leipää ja kalaa, eikö niin? Ja nyt muistakaa, siellä oli hirvi, ihminen ja vene. Voisiko hirvi, onko se hirvi, ihminen ja vene, vai voisiko hirvi, ihminen ja vene tarkoittaa jotain muuta kuin hirveää ihmistä ja venettä? Ei me tiedetä, mutta me voidaan ajatella näin. Hei, ne, kellä nyt oli kynnä ja paperia, niin tuo keskiosa, niin laittakaapa ylös. Sieltä näyttää niitä juttuja. Sieltä näyttää. Niin, no niin joo, mutta että mehän ollaankin aika viksussa paikassa, kun ollaan Jyväskylässä. Tuo oli oikeastaan aika hyvä, kun tässä itse kehun, että minähän ne osaa ottaa valokuvat, mutta tehän te osaatte ottaa niitä kuvia. Ei, kun siinä oli semmoinen taka-ajatus, minä paljastan sen. Kun minä ajattelin, että tämä luennon on pian, niin se katuaa jonnekin sitten, mutta kun joku katsoo tätä striimiä vuoden päästä, niin tuossapa se vieläkin seisoo tuo, vaikka teillä on valokuvana, niin sehän aina näkee tuo, niin näin minä pääsen luikertelemaan tulevien katsojien maailmaan. Se oli tämä niin kuin semmoinen ovella takaa juttu tässä. No joo, jatketaan. Eli sieltä te näette, olisiko näitä voitu maalata. Te olisitte maalannut mieluummin suuri osa talvella. Käykääpä katsomaan, tulette yllättymään. Sieltä näette Suomen kalliomaalauksiin tehdyt käärmeet ja mahdolliset hirvempää sauvat. Tulette yllättymään. Ne ihmiskuvat, mitä Suomen kalliomaalauksissa on, niin niissä ihmisillä on kädet. Ne on joko näin niin kuin alaspäin tällä lailla tai ylöspäin, mutta käsissä ei ole juurikaan mitään. Mutta etsikääpä kaikki, missä käsissä on jotain, vaikka te ette tiedä, mikä se on, mutta jotain. Tulette yllättymään. Siellä on graafista kommunikaatiota. Sekin yllättää ehkä teidät. Vanha suomalainen sananlasku. Oma maa mustikka, muu maa mansikka, sanoi emäntä, kun kissalla pöytää pyyhki. Ulkomailla
näistä dokumenteista on pidetty niin kuin mansikoista. Sitten viimeinen, se tulevaisuuden ihminen, jos meidän kieli ja meidän teksti katoaa, että tulevaisuus, niin kuin ne olisi hieroglyfejä tulevaisuudessa, se rupeaa tulkittamaan, että pystysuora viiva ja tuommoinen koukero, kaksi aivan selvää ristiä, eikös olekin, eli uskonnollinen juttu. Pystyviiva ja pallero ja sitten käärme tuossa heti. Mitähän se voisi tarkoittaa? Pari pistettä ja viiva. Sitten tuollainen kulmaviiva. Justiinsa meidän arkeologi Miikka ja minä tässä sanoin, että kulmaviivat ovat käärmeitä. Ja katsokaa, kuinka pitkä käärme lonkero tässä on. Eli aivan selvästi uskonnollinen rituaaliteksti, jota on seurannut pyyntö. Ja varsinkin, kun hän huomaa, että kaikkiin pyyntöihin yleensä on vastattu. No nyt mennään sinne aivan oikeasti sinne tulkintoihin ja tämä on miten minä ajattelen. Minä olen ajatellut, että nämä minun kuvat saa olla nyt tästä eteenpäin pari vuotta kaikkien ihmisten näkyvillä, harrastelijan näkyvillä, ammattilaisten näkyvillä ja pari vuoden päästä ehkä koko porukka saattaa jonkunlaisen synteesin tehdä näistä, mutta minä jonkunlaisia ajatuksen suuntaviivoja tässä vaan sanon, ei ne ole oikeita välttämättä. Tuon äskeisen kuvan lähellä Sarakalle on niin sanottu kaksosvene. Se näkyy teille paremmin nyt ja vielä paremmin näin. Yleisesti on hyväksytty, että tämä on vene ja nämä on miehistön viivoja. No jos näin on, niin mitäs tavaroita nämä on tässä toisessa veneessä, mitä se kuljettaa mukana, on kysymys. Minä tässä välissä kerro, miten näistä muuten ajateltu. On ajateltu nuo kuopat tässä, niin ne olisi hankaimia, mutta olisipa siinä venneessä paljon hankaimia. On myös ajateltu, että nämä tapit on päivämatkoja. No joo, miksei, mutta se, että ne on miehistöviivoja, se varmaankin pitää paikkansa. Nyt seis, stop. Minun hyvä ystäväni sanoi, että turhaa katselet kirjoista näitä niin tarkasti. Mene järven rantaan ja mene kyykkyyn, niin kuin, että näin. Ja mene kyykkyyn ja katso järvelle, niin kai ne on kivikautena samalla lailla nähneet soutajat ja melojat, eikö niin, kuin mitä minä näen. Kuka on käynyt kyykyssä järvenrannassa katsomassa käsi ylös nytten? Joo, hyvä. Ammattilaisia. Niin tiedättekö, ne on kolmion näköisiä ne melojat ja soutajat. Minä vähän yllätyn, ne on näitä. Niin mitäs ihmettä ne on nämä tapit sitten tuolla yllällä. No kun minä pyydän, että ottakaapa pelastusliivit tilapäisesti pois, että miltä näyttää, niin edelleenkin ne on kolmioita. Nyt voisi ajatella, että jos tämä kolmio on oikein, niin kuin silmällä nähty oikea ihminen, niin tuohan tarkoittaa, että sen venneessä pitää seistä, eikö niin? Tulisiko Miika käymään tässä, niin minä näytän miten. Miika on yksi tuommoinen tappi, ja kun te katsotte tarkasti, niin hänen pitää olla sivuttain, kädet näin, ja nokka ei saa näkyä näin. Niin eihän näin venneessä seistä. Kiitoksia. Ja tämä ei ole tieteellistä, mutta minä väitän, että jokainen kivikauden äiti on sanonut lapsilleen, miehelleen tai miehilleen, jotka lähtee vesille, älä seiso veneessä. Tähän ei ole muuta perustetta, mutta näin minä ajattelisin. No tämä minun ystäväni ajatus johti aika hyvältä, että hei, tuo ei olekaan seisova ihminen, vaan tämä on symboli, eikö niin? Tämä on symboli yhdestä miehistöjäsenestä. Nämä on miehistöviivoja. Ja jos tuo on symboli ihmisestä, niin minkä symboli tämä kolmio sitten oikeastaan on? Sitten aiemmista tulkinnoista tätä on ajateltu tämmöksi sarvikuvioksi, koska muutaman hirven pään päällä on juuri tämmöinen. No Astuvasalmen vastaava kuva, niin ne on eri ikäisiä ne sarvet ja se vene. Pyhän päässä on erittäin hieno hirvi, jolla on tämmöinen päässä, mutta sillä hirvelläpä on omat pienet sarvinnykerit, kun hyvin tarkkaan niin kun katsotaan. Ja sitten Suomessa on reilusti yli 200 puhdasta venekuvaa, niin voidaan me se yleisesti hyväksytty ajatus, että tämä on vene ja nuo miehistöviivoja. No, jos tämä on
elävä ihminen tai symboli elävästä ihmisestä, niin onko tämä nyt sitten kuollut ihminen vai sielu vai henki? Pidetäänpä taas pieni äänestys. Kuinka monta, tämä on leikkimielinen, kuinka monta sielua ajattelette ihmisellä olevan? Nostakaapa kättä ylös, kuka ajattelee, että ihmisellä olisi yksi sielu. Ja reilusti, että nyt vähän rupesi sitä ujostelemaan, mutta teitte näin, minä vain näin. No kuka ajattelee, että olisi kaksi sielua? Kaksi kättä. Kuka ajattelee, että olisi kolme sielua? Ei enää nousu. Ei, on sillä yksi. Joo, ihan hyvä. Katsotaanpa, päästäänkö neljään sieluun vai pysähtyykö laite siihen. 106 on tämä dia. Se, kenellä oli yksi käsi pystyssä kolme sielun kohdalla, niin voi olla aika ylpeä, kun minäkin olen luullut, että on yksi sielu, mutta olen ruvennut vähän muuttamaan mielipidettä. No kolmeen sieluun päästi. Käydään nyt siellä Egyptissä uudestaan. Kelle on tuttu, että Egyptin siellä hautahalovissa on niin sanottu valeovi, eli kiviseinään tehty semmoinen niin kuin oven näköinen kuva, joka ei johda minnekään. Kuka on kuullut semmoisesta? Joo. Minä olen aina ajatellut, että se on haudan ryöstäjiä varten, niin kuin huijataan, ettei siellä mitään olekaan, mutta ei ollenkaan sinne päin. Tuossa vasemmalla on valeovi. Egyptiläiselle ihmiselle keho oli suunnilleen samanlainen niin kuin meillä, mutta siellä oli kolme sielua. Se, kellä oli käsi siellä takapenkissä, olisit saanut tulla istuun tänne ette. Niin ootko egyptiläinen sinä? Ei, mutta egyptiläisellä oli kolme sielua. Ne on Ka, Pa ja Ak. Niille ei ole suomenkielisiä nimiä tietenkään. Tämän baan voittaa ajatella, että se on elinvoima, jotenkin elinvoimaa tarkoittaa. Tämä ba-sielu on suunnilleen semmoinen, mitä me ajatellaan sieluksi. Ja ak on ikuisessa elämässä oleva sielu. Ja tämä ba on nyt niin kuin tärkeä, kun se tarvitsee kodin ja se koti on se kroppa. Silloin kun me eletään, niin se on tässä. Ja sitten kun kuollaan, niin edelleenkin se kuollut kroppa on sen koti. Ja jos se kuollut kroppa pillaantuu, niin se on kadotus tälle sielulle. Se ei koskaan pääse iankaikkisen elämään. Niinpä se on yksi syy, miksi Egyptissä balsamoitiin ja käärittiin niitä kääriä, että se säilyisi se ruumis. Katsokaapa, kun se yö tulee, niin se baa lähtee sieltä haudasta elävien maailmaan. Ja jos siellä ei ole pahusvieko ouvea siellä hautaholvissa, niin mistä se pääsee ulos? Eli sinne on pakko tehdä tuo valeovi. Tuo englanninkielinen nimi spirit door on parempi, niin kuin hengen ovi. No ei tarvitse mennä niin kaukaisen elämään, kuin saamelaisten muinaisuskonnossa on myös kolme sielua. Ruumissielu, vapaasielu ja haltijasielu. Nostakaapa kättä ylös, kelle nämä on tuttuja. Joo, muutamia käsiä. Kelle on ihan outo juttu tämä? Joo, hyvä. Nyt on paljon käsi. Selitävää. Ruumissielu on se, että jos ruumissielu lähtee minusta pois, niin minä olen varmasti kuollut. Ei auta mikään. Vappaasielu on se vaelteleva, vähän niin kuin se baasilla Egyptissä. Se voi mennä vaikka vainajallaan, mutta jos se jää siellä kiipeliin, niin se ruumis sairastuu. Jos joku samaani vapauttaa sen sieltä, tai se itse pääsee sieltä livohkaan, niin sairaus loppuu ja sitten on terve. Teillähän on tuttua, kun sairastuu, niin sitten kohta on terve. Eli se on tuo vapaasielun hommia. Vapaasielu on myös se, kun te nukutta ja te unen aikana lähdette jonnekin. Kuka ainakin viime yönä jottaa unta? Joo, eli teidän vapaasielu on, en kysy, missä te olette kulkenut, mutta
eikö jänniä paikkoja, missä se matkustelee. Ja siihen liittyy semmoinen. Nyt Miika melkein nukkuu. Jos on nukkuva, sitä ei saa äkkiä herättää. Koska Miikan vapaasielu ei ehdi mennä ja hän on hetken ajan ihan sekaisin. Joo, no niin. Mulle nämä oli outoja juttuja kanssa, mutta kolmessa. Haltijasielu on sitten näihin etiäisiin liittyvä juttu. Mutta katsokaapas nyt. Se meidän vene. Niin jos tuo on elävä ja tämä on kuollut ruumis, onko tuo nyt sitten mikä sielu? Onko tuo Ba-ak? Vapaa sielu, haltija. Sillä minulla on alavene jo täynnä näistä sielusta. Elikkä seis, stop äkkiä. Jos teemme tästä päättelyjä Suomen kalliomaalausporukasta ja mitä ne on ajatelleet, niin varmaankin pieleen mennee. Eli mennäänpä tuohon ylempään venneeseen sitten kuitenkin. Ja tutkitaan vähän, onko se vene ja onko nuo miehistöviivoja. Nyt historiallisessa tutkimuksessa ei tarvitse 100-prosenttisesti olla varma jostain asiasta ja jäädä sitä miettimään. Vai vähän niin kuin teette ristisanna, te panette yhden sanan näin ja sitten toisen sanan näin. Ja katsotte, sopiiko kolmas sana näin ja sopiiko neljäs sana näin. Ja jos ne sopii yhteen ja eteenpäin, niin silloin se alkuolettamus on todennäköisesti niin kuin oikea. Ja se on tämmöinen kokonaispäättely, millä niin kuin mennään asioissa eteenpäin. Eikä jäädä tutkimaan, onko se 100-prosenttisesti vene- ja miehistöviivoja. Ja nyt edetään sillä tavalla, niin kuin ristisanatehtävää täytetään. Tässä on se meidän kuvan ylin osa. Piirretään tuohon semmoinen musta viiva. Nyt sivuseikkana huomatta, kun tässä on tuommoinen niin kuin ruksi. Tuossa on myös ruksi. Voisi tämä olla semmoinen ihminen, joka pitää käsiä ylöspäin, mutta kun tuossa on noin selvä, niin ehkä se on ennemminkin ruksi. Nyt kun tähän pannaan maalia, niin enää tätä ei pysty kunnolla näkymään. Senpä vuoksi kaikkien ammattilaisten tutkimuksissa ja töissä ei saa maalata näitä kuvia. Korkeintaan vetää tuollainen musta pieni viiva, millä näytetään, mitä se tutkija ajattelee. Heti kun maalataan, niin minun ajattelu vaan näkyy siinä ja muut ei pääse sitä sitten katsomaan. Mutta pannaanpa maalia tähän. Niin kuin huomatta, niin enää ei pysty tuota oikein sanomaan. Siinähän näyttäisi olevan nokka ja pari korvaa ja ehkä se venneen runko ja aivan selvä perämela. Nyt sattumalta tämä voi olla Suomen paras perämelallinen vene, mitä näkyy. En ole ihan varma, mutta melko varma on, kun muiden perämelat on huonompia. Te saatatte nyt katsoa Suomen parasta perämelallista venettä. Niin kyllä ne voisi tietenkin olla miehistöviivoja nämä. Tuossa on toinen, siinä on pääkorvat, runko ja perämelä ja miehistöviivolta näyttää. Ja tuossa on tuollainen ihmishahmo sitten, aika selvä. Tämä voi olla tärkeä henkilö, eikö niin? Tämä voi olla tämä venneen kapteeni. Annetaan tälle nimeksi kapteenin vene. Ei se tarkoita, että tämä on kapteenin vene, mutta kun annetaan nimi, niin tiedetään, mistä puhutaan. Katsokaapa tuosta, missä se kapteenin vene on. Ja katsokaapa, mitä tuolta oikealta tulee vastaan. Kaksi muuta venettä. Nokkakolari. Katsotaan vähän tarkemmin. Onko se Jyväsjärvi tuo järvi, mikä tässä lähellä on? No niin. Nyt jos te soutelette siellä kesällä Jyväsjärvessä ystävien kanssa monella venneellä ja teidän venneen nokat kolahtaa vastakkain, niin te ette ryykää Jyväskylän kaupungintalon seinään maalaamatta, että meidän venneen nokat kolahti vastakkain.
jos tämä kuva perustuu johonkin todelliseen tapahtumaan, niin sen on täytynyt olla niin vakava, iso, merkityksellinen, erikoinen, että se katsottiin aiheelliseksi maalata Sarakallio seinään kivikaudella. Eikö niin? Katsotaanpas tarkemmin. Tämä on nyt se kapteenin vene. Siinä on tuommoinen lyhyn nokka. Sitä vastaan tulee pitkänokkainen vene, jossa voi olla vielä koukkunokka, koska tuo on todellista pigmenttiä. Toinen vene, joka oikealta tulee, on pitkänokkainen. Tämä ei ole oikeaa pigmenttiä, että sitä koukkunokasta ei voi sanoa. Olisikohan voinut tämä maalari tarkoittaa sitä, että oikealta tulee pitkänokkaisia venneitä, että se on eri joukon, eri porukka on tulossa oikealta kuin vasemmalta. No, elikäpä innostuu, kun joku sanoi, että no kumpi sinä, jos minä olen antanut tälle nimen venetaistelu tai taistelu vesillä. Kun se nokkakolari kuulostaa vähän niin kuin, ei oikein niin kuin. Joku kysyy, että no kumpi joukko tässä on nyt voitolla, jos tämä on venetaistelu. Niin elikää siitä innostuuko. Muistakaapa siellä yllällä oleva vene, siellä oli hyvin pitkä nokka. Niin entäs jos tässä on kapteenin vene ja sen alla oleva vene piiritettynä pitkänokkaisilla venneillä. Näin voisi niin ajatella. Mutta se ei ole tämän luennon aihe nyt. Mennäänpä eteenpäin. Katsokaapa sitten tuossa kapteenin veneen alapuolella oleva vene. Se näyttää aluksi ihan samanlaiselta. Mutta eipäs olekaan. Sillä on jalat. No joku sieltä sanoi, että no se on talvitelulle vedetty vene. Ok, mutta nyt se konteksti ei oikein sovi tähän ja muita venneitä ei ole vedetty talvitelulle. No joku sanoo sieltä, että siinä on meloja ja aeroja. No ok, mutta vähänlaisesti on ja ei sovi konteksti ja muissa veneissä ei ole aeroja. Nyt te voitte katsoa jotain sellaista, mitä te ette ole ikinä koko oma elämä vauvasta tähän päivään niin kuin nähneet. Toisen kulttuurin. Silloin kun nähdään jotain ihan omituista, niin me omasta kulttuurista etsitään, mikä se voisi olla ja saadaan monenlaisia selityksiä. Mutta jos se onkin vieraan kulttuurin asia, mikä on meille aivan outo, niin pitäisi sanoa, en tiedä, mitä nuo on. Katsokaapa, minnekä ne liittyy. Näihin kolmioihin, ja ne kolmiot liittyy näihin eläimiin. Nostakaapa käsi pystyy, juoksentelleeko Jyväskylässä tuommoisia eläimiä metässä, jolla on kolmioita selässä. Hyvä, ei yhtään kättänyt, nyt minä olen tyytyväinen. Jätetään eläintieteilijöiden kiisteltäväksi, mitä eläimiä nuo olisi. Meille riittää, että sanotaan, että ne on abstrakteja eläimiä, koska abstraktilla eläimellä voi olla kolmiota selässä vaikka kuin paljon. Ja katsokaapas. Siellä on kolmas. Tällä voi olla pää tuossa noin, se ei ole ihan varmaa. Joku sanoi, että eihän pää voi olla pyllyssä. Mutta abstraktilla eläimellä voi olla, eikö niin? Tässä on muutakin jännää, katsokaapa tuota, noin ja tänne. Ehkä jollain toisella luonnolla katsotaan vielä tarkemmin tätä kuvaa, ei tarvitse tänne. Sitten eteenpäin, niin siellä on neljäs eläin, jolla ei ole kolmioita. Nythän nuo kolmioeläimet näyttäisi niin kuin ne veisivät noita kolmioita jonnekin. Voin tietenkin tuua niitä tähän, mutta paremmalta näyttäisi, että ne niinku vievät niitä jonnekin. Onko tämä neljäs eläin, että se on jo vienyt kolmioita, vai onko se odottamassa tuossa, että se saisi niitä kolmioita? Tuo alaosa on vieläkin mystisempi. Siellä on tuommoinen vennen näköinen juttu, jossa on pitkä lonkero perässä. Minä luulen, että kun tämä tekstitetään tämä luento, niin se teksti menee tuo alimmaisen kuvan päälle, niin minä olen vähän aikaa nyt hiljaa, niin saatte katsoa rauhassa ja tulevat striimiä katsojat näkevät.
Tässä näkyy, että se musta viivakin on liioittelua. Tämä ei mene niin, että tuo menisi päältä ja tämä toinen alta, kun otatte nuo mustat viivat pois. Te siinä viimeisessä dokumentissa näette sen paremmin, miten se on. Samoin tuossa oleva pikkuinen tappi ja tuo tappi, niin niitä ei ole olemassakaan. Tämä on sen verran vanhempi kuva, että se johtuu siitä. No sitten tuolla näette eläimen turvan, etujalka, selkä ja tuossa on halkeama tai takajalka, vai onko se takajalka täällä. Minusta näytti se aluksi, että se olisi tämmöinen, mutta kun lähempää otetaan kuvia ja katsotaan, niin kyllä se takajalka menee oikeasti tuosta. Ja katsokaa vaan, mitä tämän selässä on. Tuommoinen ihmishahmo. Kuka on nähnyt metsässä tällaisia eläimiä, minkä selässä seisoo tuommoiset ihmiset, niin sehän tarkoittaa, että tämä on abstrakti kuva. Keskiosa myös on abstrakti ja ainoa, joka voisi jotenkin vähän realistinen olla, ei välttämättä, mutta voisi olla tämä nokkakolari. Niin, meinasin unohtaa, tuo ruksi. Se ei tee tätä tulkintaa ollenkaan sen helpommaksi. Eli te nyt katsotte ihmeellisiä asioita. Teillä on täällä Keski-Suomessa aarre. Se on ollut täällä tuhansia vuosia. Mutta se on ollut niin vaikeassa paikassa ja niin himmeä, että te ette ole nähneet sitä näin tarkasti kuin tänä iltana täällä. Kelle on tuttu tuo ihmeellisiä, tiedättekö kuka sanoo näitä ihmeellisiä asioita? Nostakaapa kättä pystyy. No joo, se oli se Carter-niminen henkilö siellä Egyptissä, kun se Tutankhamonin niin haudan aukessa sinne kurkisti ja joku kysyi, mitä sinä näet siellä? Ihmeellisiä asioita. Minä haluan, että te näette tässä samalla lailla ihmeellisiä asioita. No, arkeologia noin yleensäkään ei etsi esineitä, niin kuin, ei kaiva esineitä ja vie niitä museoon, niin kuin, ei kerrä näitä museoon, vaan se yrittää esineiden ja kuvien avulla tutkia ihmisiä ja yhteisöjä, miten ne on toimineet ja mitä ne on niin kuin tarkoittaneet. Nyt kuviokeskeinen, näissä kalliomaalissa minä olen ajatellut, että kuviokeskeisyys on älyttömän tärkeää, että se kuvio on just sellainen, niin kuin se on aikoinaan niin kuin piirretty, niin kuin huomasit tässä esityksessä. Mutta pitäisi mennä sitten ilmiökeskeisyyteen, eli mikä on se ilmiö, miksi niitä kuvioita laitetaan vaikka näin, eikö niin? Tämä kertoo enemmän. Ja sitten pitäisi ajatella yhteisökeskeisesti, eli siellä taustalla, mitä se porukka ajatteli, kun se näitä piirteli. Vähän samalla lailla kuin oli se, muistatta 5 leipää, 2 kallaa. Niin jos minä vien 10 niin kuvan museoon Miikalle, kyllä se ottaa sen vastaan, mutta ei se ole kovin innostunut siitä. Vaan pitäisi ajatella, mitä 5 leivän ja 2 kalan ihmiset on tarkoittaneet sillä kuvalla, eikö niin? Ja sitten vielä enemmän, mitä 5 leivän ja 2 kalan ihmiset ovat yleensäkin ajatelleet, niin silloin me päästään sinne yhteisökeskeisyyteen. Eli mitähän Sarakalliolla on ajateltu? No niin. Siinä oli esitys. Nyt kun kysyttä sieltä jotain, niin striimiä seuraavat eivät kuule mitään. Nostakaa käsi reilusti ylös, kun haluatte kysyä jotain, niin Miikan kautta käsi kädessä tulee mikrofoni kysyjälle. Niin kättä ylös nyt, kuka haluaa kysyä jotain. Sieltä nousee. Aloita sitten laidasta. Niin, hyvin läheltä.
Onko kysymyksessä niiden kuvien tekeminen pysyviksi vai onko se tapahtuma, se maalaaminen, joka on se varsinainen asia ja jossa vihitään se yhteisö johonkin? Juuri näin, eli yhteisö kesken. Mitä se yhteisö tarkoittaa noilla kuvilla? Aivan oikein. Olisin kysynyt, aivan läheltä. Noin 20 kilometrin päässä tässä on Kynsiäviden rannassa myöskin kalliomaalauksia. Oletteko kuullut tai nähnyt? En ole paljon vaatimattomat. Mä olen siinä mökillä lähellä käynyt useamman kerran ihmettelemässä niitä. Joo, en ole käynyt enkä nähnyt. Ja te sanotte, että miten niin vaatimattomia? No, siis niitä on niin paljon aivan hienoja kuvia, mutta niitä on vaan hyvin vähän. Sitä vaatimattomuutta voisi ajatella niin kuin meidän kulttuurista. Ajatelkaapa nyt, kun piirretään vain näin vaatimaton pystysuora viiva ja vaakasuora viiva, mikä vaatimaton tuommoinen kepakko se on. Eli se merkitys, vaikka olisi yksi kuva, niin se merkitys voi olla, jotta olet aivan oikeassa. Kannattaisi käydä katsomassa tarkemmin. Tervetuloa, minä voisin opastaa. Joo, kiitoksia kutsusta. Sitten kysymyksiä kättä ylös siellä takana. Joo, olisin kysynyt näistä teemoista, että kun niissä toistuu nämä ihminen ja hirvi ja vene, niin ainakin tätä ihminen ja vene -teemaa on ympäri maailmaa, jossain Amerikassa ja Ruotsissa ja Kazakstanissa ja Afrikassa ja niin edelleen. Niin onko sulla mitään näkemystä tähän, että miksi ihmeessä näin voi olla? No onneksi ei ole, sanoa emäntä, kun kissalla pöytää pyyhki, kun en ole ammattilainen, mutta tämmöisen minä niin keksin, annanpan teillekin sen sitten. Niin te pääsette helposti tutkimaan missä päin maailmaa tahansa alkuperäisihmisten noita maalauksia. Te ei tarvitse nähdäkään, kun sanotte näin, että ehkä ne on maalanneet, että mitkä on tärkeitä, niin tietenkin niin kuin ruoka, että pysytään hengissä, eikö niin? Eli ruoka. Sitten suvun jatkaminen, eli tavallaan niin kuin seksi. Niin kuin tuossa oli yksi kuva, missä oli istuva pariskunta. Sitten kuolema, sehän on meillekin hyvin tärkeä, niin se on näin. Eli ainakin niistä asioista on piirretty ympäri maailmaa, niin kuin jotta. Jos ajattelette meidän aikaa sitten, niin telekkarista katsotte, paljonko tulee ruokaohjelmia meidän kulttuurissa, tehdään filmejä, paljonko tulee semmoisia, että pam pam pam, kuolot, näin, tapetaan, eli kuolema on jotenkin teemana mukana, eikö niin? Olette varmaan nähnyt jotain semmoisia elokuvia, että siellä vähän on pussattu keskenään ja sitten jotain muutakin tehty. Eli tavallaan tämmöinen ihmisen läheisyys ja seksuaalisuus. Se on meidän kulttuurissa ja varmaankin ollut näiden kaikkien ympäri maailmaa olevan kulttuurissa näin. Ja sitten se, niin kuin sanoit, se hirvi näin. Nyt minä en puhu ollenkaan tieteellisesti. Nyt on ajateltu, että olisiko se hirvi pelkkää ruokaa. Kyllähän ne on syöneet sitä hirveä tietenkin, mutta onko sillä joku muu merkitys sillä hirvellä? Katsopas, kun niitä on kolomioselkäisiä hirviä, jotka vie niitä kolomioita jonnekin. Niitä kolomioselkäisiä hirviä ei kannata syödä, kun ne on abstrakteja hirviä. On mietitty, että miksi on vähän kalan kuvia. Nyt pari viikkoa sitten yhdellä luennolla oli, että äänisellä, sieltä oli luita jostain löytynyt, oli alkuaineanalyysin perusteella saatu selville, että ne on syöneet päivittäin kalaa. Ja se on tämmöinen luotettava tutkimus näin. Eli kala on ollut se pääasiallinen ruoka. Niin minä ajattelisin siinä sillä lailla, että no miksi ei ole kalliomaalauksissa paljon kaloja. Eihän mekään panna arkkuun perunoita. Eikö niin? Joka päivästä näin. Eli meidän elämässä me syödään, meillä on erilaisia uskontoja, ne niin kuin sotkeutuu keskenään, niin se varmaan on tuo hirvi, vene ja se ihminen jollain lailla. Tämä on minun semmoinen ei-tieteellinen ja ei minkäänlaisen historian pohjalta eikä arkkelin pohjalta tullut ajattelu. Miltä se sinusta kuulostaa? Annahan mikrofoni sinne. Ei varmaan hassumpi kuin moni muukaan, että
kaikkihan on tämmöisiä teorioita pelkästään ja varmaan vaikea saada tietää, että mikä se lopullinen merkitys on, mutta ainakin hyvin perusteltu. Sehän tässä onkin viehätys, että me ei oikeastaan tiedetä, ja minä suosittelisinkin, mä olen ajatellut, että pari vuotta saisi näitä dokumentteja, saattaa te katella ja saa ulkomailla katella ja näin. Ja sieltä voi syntyä semmoinen synteesi, jossa jotkut ajatukset nousee ylemmäksi kuin toiset, ja jotta ei hylätä. Ja tämä vaatii, että saa rohkeastikin tehdä päätelmiä, jotka ei välttämättä ole oikeita. Se antaa ajatuksen laajana. Siellä on käsi pystyssä. Hedelmällisyyssymboleja minä enemmän odottaisin tässä. Onko ehkä niin, että hirvi on ikään kuin uudelleen rakennettu kuvaksi, ja se kuva, sen tarkoitus on sitten tuossa hiidessä synnyttää se uudelleen, se hirvi. Karhuja ei ole, vaikka karhu on ilmeisen pyhä eläin ollut, mutta eihän sitä karhu on ollut myöskin pelottava. Eihän sitä ole voinut hiiden karhu, ajatelkaa nyt. Tärkeä paikka, minne ihmisen pitää mennä. Ei karhu saa ottaa kuitenkaan sitä haltuunsa. Karhu saa mennä syntymään uudelleen jonnekin taivaaseen, otavaisen olkapäille. Joo, juuri näin. Nyt hirvissähän on semmoinen, on todennäköistä, että suurin osa, melkein kaikki niistä hirveistä on niinku tyttöhirviä. Tai mitä se sanotaan oikein, tyttöhirvi? Naarashirvi, niin justissa. No joo. Niin, nuo hirvet, niillä ei ole sarvia. On mietitty, että siinä, kun poikahirvi tippauttaa sarvet, niin ne voisi olla. Mutta kyllä ne taitaa olla tyttöhirviä suurin osa. Ja mitä sinä sanoit, että liittyykö se jotenkin hedelmällisyyteen? Semmoinen, tämä on myös nyt sitten hyvin epätieteellistä, niin siellä Venäjän puolella on tämmöisiä sukupuoliyhteyskuvia. Ne on niin kuin meidän kulttuurista katsotaan, ne on aika niin kuin rivoja. Sarakalliolla, siinä kun istutaan sylikkäin, niin se oikeastaan aika nätti sitten. Meidän kulttuurissa, kun menette miesten vessaan, on taas rivoja kuvia. Niin hei, Sarakallion porukka, niin mitähän ne on niin kuin ajatellut? Onko ne ajatellut jotenkin nätimmin näitä asioita kuin me? Tai ne Venäjän puolella olevat piirtäjät? Mutta katselkaa niitä kuvia, herää tämmöisiä ajatuksia. Nyt se karhuasia, niin niitä muutamia karhuja, Värikalliolla on yksi karhu, ja sitten siellä on kahdet tai kolmet semmoiset karhun tassun jäljet, kynnet oikein näkyy seinässä. Siellä on karhuja, tai karhu ja karhun jäljet. Muita kysymyksiä? Siellä on. Niin siitä hirvestä, että kun hirviä pyydettiin sillä tavalla, että tuommoisten jyrkänteiden yli ajettiin, olen ymmärtänyt, ja se hirvi hyödynnettiin hyvin tarkkaan, kaikki karvat ja luut ja kaikki mahdolliset, niistä tehtiin tarveesineitä ja näin, niin eikö se voisi ajatella, että se olisi vaan tämmöinen hyvä pyydyspaikka, niin kuin tämä Sarakallio, tai jotenkin sillä tavalla, että tänne kannattaa tulla, tai täällä asutaan, tai jotakin semmoista. Ja sitten toiseksi, miten se kaikujuttu, kun mulla kävi muutama vuosi sitten semmoinen tutkija majoituksessa tuolla Laukaassa, joka siis rummutteli ja äänitti noita kaikuja, niin mikä merkitys niillä sitten on? Sitä kalliolta ajamista. Minä ajattelin kanssa ihan samalla lailla, se on Värikalliolla ja monessa muussa paikassa, mutta kun meidän metästäjät sanoivat, että sitä ei saa millään ajettua hirveen niin, että se hyppäisi sieltä alas niin kuin jäälle ja tällä lailla. Mutta kun sitä ei ole kukaan kokeillut, niin miksi me ei voitaisiin meidän kulttuurissa yrittää ajaa? Mä vähän luulisin, että se taitaa livahtaa se hirvi pois. Peurat on vähän erilaisia, kun semmoisia aitoja on ja semmoisia kuoppia, mihin niitä on ajettu. Mutta se oli ensimmäinen minunkin ajatus niin kuin sinulle, että se on niin kuin ruokaa ja näin ajettu. Se kaikuasia, niin oikeastaan ne Helsingin yliopiston tutkijat on niin monipuolisesti. Se
Kaiku menee vähän tällä lailla, että kun menen seinän lähelle ja minä huuan tuohon, niin se tulee niin äkkiä se ääni tähän, että ei ole kaikua. 20 metriä tarvitsee olla matkaa, niin rupeaa se kaiku kuulumaan. Se taitaa olla 17 metriä ja vähän riippuu ilman lämpötilasta ja semmoisista. Eli 100 metriä olisi suunnilleen se, että 50 metriä minun ääni menee tuonne ja 50 metriä kaikuu tänne. Ja se on jo aika niin kuin hiljainen, että se kaikualue on aika tarkka. Mutta Helsingin yliopiston tutkijat, kun katsovat jälkikaikua ja suuntaa ja vaikka mitä, niin siellä on semmoinen mielenkiintoinen maailma. Minä en osaa sitten tätä enempää niin kuin kertoa. Tai se, mitä oli tuossa luennossa, että joko on pidetty ääntä ja metakkaa ja sitten kun rummuttaa, niin nyt jos minä olisin siellä ja kaiku vastaa, minä kiihdytän vauhtia. Niin minä itseni kanssa saan hyvin monenlaisia ääniä. Se niin kuin kiehtoo, että olisiko näin. Mutta sitten kun taas toiset sanoo, että kokeilla, olkaapa ihan hiljaa nyt vähän aikaa, aivan hiljaa. Niin on tässä aika erikoinen tunnelma tässäkin. Jompsi kumpsi tai joku kolmas selitys. Muita kysymyksiä? Ootappa pikkusen, niin kuuluu tuonne. Ne striimistä eivät kuule mitään. Papa ihan likelle se, joo. Semmoinen homma tuossa, kun ne kaksi venettä kun oli päällekkäin siinä, ja sitten että miehiä oli ne mökkylät siinä päällä. Niin mä mietin, että eikö ne alimmaiset voi olla naisia? Kyllä. Ne kolomiot. Joo, eli tässä on meidän kulttuurin semmoinen ongelma, että on yleisesti päätetty, että se on vene- ja miehistöviivoja. Mä paljon niin kuin häiritti se, että mistä minä löydän sen yleisen, joka sanoo, että ne niin kuin on. Voisi aivan hyvin olla naisia. No siellä eläinten selässä ne kolmiot, olisiko nekin naisia? Voi olla, mutta sitten tuli vielä mieleen siinä, kato, kun oliko siinä sen kolmioveneen kimpussa, niin oliko siinä niitä toiset veneet, mikä niin oli tavallaan hyökännyt niiden kimppuun? Naisia aina on puolustettu. Joo, niissä kahdessa veneessä, niissä on näitä sormia. Ja nyt tämä on aika tärkeä sillä lailla, että minä jätin tästä luennosta pois semmoisen, että kun pikku lapselle näyttää näitä kuvia, niin miettikääpä se vene, missä oli niin kuin näin. Niin pikku lapsi sanoi, että ne on nakkimakkaroita, nauravat nakit. Vähän vanhempi sanoi, että ne on hattivatteja. Ja sitten vielä vanhempi sanoi, että ne on sormia. Ja sitten suuri osa meistä sanoi, että ne on miehistöviivoja. Ja onneksi sinä sanot, että entäs jos ne on naisia, tai ne kolmiot on naisia. Eli tätä minä tarkoitan, että minun ajattelu voi olla hyvin suppea, kun vaan tietyllä lailla, ja hyvä, kun joku sitten sanoo, että kuulepas Pekka, että entäs jos ne onkin, entäs jos ne nakkimakkarat ja nämä on niin kuin naisia. Oliko sitten kolmioveneiden kimpussa ketään, siitä kun tuli oikealta päin niitä kaksi venettä niitä? Ei, vaan siinä voisi olla, niin kuin tämmöinen voisi olla se juttu. Tämä on nyt taas, mä en tiedä, kun tämä menee perskulle sinne nauhalle, mutta nyt voisi ajatella, että jos siinä olisi venetaistelu ja jos siinä kuolisi ihmisiä, niin ne putket sinne alaspäin kolmioihin, niin menneekö sinne sieluja ja kuolleita, jota sitten ne eläimet kulettaa jonnekin sen ajan taivaaseen tai tällä lailla. Tällainen voisi olla yksi selitys. Siellä on käsi pystyssä. Tässä oli ensin. Suomi on iso maa. Eroako nämä symbolit ja mytologiat, miten paljon saamelaisilla on oma kulttuuri ja mytologia. Ja nyt mä lokakuussa huomasin, että Verlassakin on niin kuin kalliomaalauksia. Joo. Se on tosi mielenkiintoinen se Verlan. Te löydätte yhden dokumentin siitä, kun menette sinne osoitteeseen, jos kirjoitit sen tai otit valokuvaa siitä. Niin Verla aukeaa aivan eri tavalla kuin mitä on aiemmin niin kuin kahtottu. Nyt se, että liittyykö saamelaisuus jotenkin, kun saamelaiset on Etelä-Suomeen myöten asuneet täällä, että miten ne liittyisi kalliomaalauksiin ja tällä lailla. Se on niin hankala kysymys.
että minä sen jätän kielitieteilijöille ja kansantieteilijöille ja arkeologille mietittäväksi, koska siinä voi herkästi mennä mettään liian vähäisillä tiedoilla, kun minulla ei ole paljon tietoa, niin en pysty sanomaan. Muutamia niin kuin Astuvasalmella, kuka on nähnyt sen jousikätisen naisen, millä on rinnat näin. Niin nyt jos katsotaan netistä tai jostain semmoinen kuin Juks-akka, kelle on tuttu Juks-akka, joo, niin se on hyvin samanlainen kuin saamelaisten Juks-akka. Saamelaisilla taisi olla jotenkin niin kuin kolme semmoista Juks-akka, Mader-akka ja Uks-akka. Se Juks-akka homma oli opettaa meitä poikia, sua, mua ja sua niin kuin ihmisten tavoille. Yksi näistä akoista teki sen, että kun naishenkilö oli ja naishenkilö tulee raskaaksi, niin se laittaa sen hengen siihen pikkuseen lapseen, mikä siellä äitin masussa on. Ja tällaisia mytologioita ja uskomuksia sieltä en tarkemmin tiedä. Siellä oli käsi pystyssä ja jollain toisella myös. Voitaisiin kuvitella, että se akka siinä olisi, kun Sarakalliosta on puhe, että se olisi Sarakka, joka on synnytyksen jumala tai saamelaisessa mytologiassa ollut. Mutta sitten tämä kaikujuttu, sehän on mielenkiintoinen. Jos ajatellaan shamania rumpunsa kanssa rummuttamassa siellä kiihtyvällä, nopeutuvalla tahdilla, niin johan rupeaa tapahtumaan ihmeitä. Sydämenlyönnit ja hengitys rupeaa kiihtymään, rupeaa puhkumaan, ylihengitys, shamani lähtee lentoon. Juuri näin, jos ajatellaan meidän kulttuuria, niin kumpaa me enemmän tehdään? Ollaan ihan hiljaa vai pannaanko vähän musiikkia ja rummutetta ja kitaraa ja näin? Eli ihminen saattaa olla tämmöinen rytminen olento. Oliko vielä kysymyksiä siellä? Puhu siihen, otapa ihan lähelle se mikrofoni. Siellä, ei kuulu sinne striimi. No joo. Striimi ei kuulu. Joo. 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 Tuota, kysymys oli, tämä ei kuulu striimille millään tavalla, että millä keinoin on tämä ikä määritetty. Niin tällainen, niin kuin tuossa Sarakallion seinällä oli se, tuossahan se näkyykin. Minä vähän tällä näytän. Niin nyt korkeimmillaan vesi oli suunnilleen tuossa. Tämä, mistä me puhuttiin, niin tämän korkeuskäyrä on 98 tuossa. Ja noin 6900 vuotta sitten se vesi oli jossain, niin kuin 3 metriä tästä alempana. Ja tästä on rannan korkeusmäärityksiä ja sitten asunpaikkoja. Sieltä on radiohiilellä määritetty ja ajateltu, miten se on. Niin kuin Suomessa on kohtuu tarkkoja ikämäärityksiä tehty. Niistä on hyviä tutkimuksia kirjossa ja näin, mutta se ei ole kovin tarkka. Mut jos karkeasti ajattelisi, niin näitähän voi, kun vesi on lähtenyt nousemaan, niin kukapa sanoo, onko ne maalattu silloin, kun vesi nousee tänne ylös, vai onko ne maalattu silloin, kun vesi laskee tänne alas, sitäkin on mietitty. Tässä ehkä kaikkein hedelmällisintä on, meillä on oikeastaan tänä iltana huomattu, että tämä luento on saamelaismytologia, miten on ikkää määritetty, oliko ne naisia, niin tätä me tarvitaan. Minun ajattelu tai jonkun tutkijan ajattelu ei yksin riitä, vaan joukolla tiedemiehiä, harrastajia, tavallisia ihmisiä saa niin kuin tehdä kysymyksiä, ne on hyviä. Onko vielä kysymyksiä? No, minä voin ehkä viimeisen kysymyksen tähän. Joo. Selitätkö lyhyesti, miten sinä päädyit näihin sinun
tutkimusmenetelmiä. Miten sinä saat valittua just nämä viisi, mitä sinä esittelit tässä? Miksi ei ole 7-8, miksi ei ole 3, miksi just nämä? Että mikä on se, onko se vain kokemuserehys vai onko sulla ihan ajattelu, logiikka, että miten tästä tähän, sinun akuankka pisteestä toiseen? Ja lyhyesti tuolta. Ja lyhyesti, muutamalla sanalla. Ei minulla ole mitään erityistä. Ehkä on vähän sellainen, että minä olen syntynyt sellaisessa paikassa, missä ei ole vieläkään sähköjä. Siellä on talli, mylly, riihi, savusauna ja pärekatot vielä. Ja on kouluikään, niin kuin, on saanut kasvaa niin kuin semmoinen taimi, ihmistaimi normaalisti kasvaa. Siellä on kaikki tehty niin kuin itse ja tällä lailla. Naapurin pojan kanssa kerran yhtenä kesänä, että mitä tehtäisiin. Koko kesäaikaa tehtiin pistoolit, ihan lukolliset oikein ampuvat, papan kivääristä ja paja meillä oli käytössä ja sitten meillä oli loppukesästä meillä oli pistoolit. Itse ollaan tehty kaikki. Siihen vähän liittyy se, että kun on joku ongelma, niin miten se niin kuin voisi ratketa, niin se on aika luontoista, vaikka se akuankkamenetelmä, niin minä sen huomasin, kun suurensi sitä kuvaa ja yhtä kuvaa tein ja katsoin, että mikähän tässä tulee. Sitten kun pienensi, niin se oli ihan kummallinen, se oli ihan niin kuin väärä. Ja sitten, hei, akuankasahan tehtiin tämmöiset, se on näin päin, että me on tehnyt sen ja sitten löydän sen, että ei akuankkamenetelmä. Eikä niin, että akuankkamenetelmä sovellettaisiin tähän. Riittääkö tämä? Oikein hyvin, joo. Kiitos. Hei, semmoisenpa, nyt tämä on ihan oikein tärkeäkin asia, kun kalliomaalauksia ei saa koskea edes sormilla. Ne on tosi arvokkaita ja vanhoja. Voisi ajatella niin, että kun menette vaikka Sarakallille tai jonnekin ja näette pikkusen punaista kesäaikaan, te ette näe kuin muutaman kuvan vaan. Mutta jos tiedätte, että tuossa on kuva, katsokaa kirjosta ja netistä ja näin mitä siinä on. Se olisi vähän niin kuin minä veisin teidät Keopsin pyramidin sisälle ja siellä olisi ihan pimmeä. Te ette näkisi mitään, mutta vautsi, mikä paikka se olisi teille, eikö niin? Niin nyt meidän kalliomaalauksilla sama ikäiset, vaikka siellä ei kovin paljon näe niitä älyettä, kuinka tärkeitä paikkoja ne on. Vautsi, mikä paikka. Ja sen minä haluaisin niin kuin jakkaa teille tässä. Mutta nyt kun niitä pitää säilyttää, niin nyt olette nähneet, että nuoriso lentelee nelikopterilla, eli droneilla aika paljon. Minä teen nyt aivan julkisen pyynnön ja aloitteen. Museovirastolle, Suomen ilmailuliitolle on sen jäsen myös, ja Trafille, että tiettyihin kalliomaalauspaikkoihin tehtäisiin lentokieltoalueet. Katsokaapa, jos tuossa olisi se, no siinähän olisikin kallio. Jos drone lentää ja törmää siihen kalliomaalaukseen, se voi tuhota sen. Ei välttämättä sitä piirrosta, mutta se voi tippauttaa siitä semmoiseen liuskan tuota kalliota kokonaan pois, ja kalliomaalaus katua. Eli tässä olisi tänä päivänä ihan hyvät perusteet perustaa ne lentokieltoalueet. Ja minä paljastan semmoisen salasuven, tämä on se lyhyt juttu, salasuven. Minäkin olen lentänyt droneilla, mutta eka paikka, mitä minä kuvasin, niin oli Hossan värikallio. Soitin metsähallitukseen, että saanko kuvata ja saanko laittaa sitten dokumentit nettiin, niin ne sanoivat, että saat, mutta et saa lentää droneilla. Ahaa, konstit on monet, sanoo emäntä, kun kissa, nyt meni oikein, eikö mennytkin, no niin. Minä mietin ja minä kehitin tämmöisen leijukameran. Se on Hollywoodin elokuvastudiolta 100 vuotta vanha keksintö. Minä en tiedä, mitä se on oikeasti suomeksi. Ja nyt jos tuossa olisi se kalliomaalaus, niin minä lennän droneilla suunnilleen puolessa välissä tätä luentosalia. Ja kun rupean kuvaamaan, niin minä lennän droneilla poispäin ja kuvan aika korkealle. Ja sitten, kun elokuvamiehet on ovelia, niin minä käännän sen filmin väärinpäin. Se näyttää, niin kuin drone tulisi lähelle sitä kalliota. Ja kun tuossa puolessa välissä se drone pysähtyy ja se on viimeinen kuva, niin minä siinä kuvassa zoomaan sitten, että se niin kuin tulisi suunnilleen tähän näin. Ja tästä eteenpäin minä kuvaan leijukameralla tuonne loppuun. Nyt se on, ja sitten kun yhdistetään, niin se näyttää, niin kuin sieltä tultaisiin hyvin lähelle. Minä sitä leijukameraa en
tarkemmin paljasta, kun katsokaa, kun minun, niin kuin näitte minun leijukamerakuvat, niin ne oli aika hyviä, eikä ollutkin. Joo. Niin mulla on tietty etulyöntiasema teleobjektiivilla kuvaaviin näin. Ja kun vielä jo varmaan jonkun verran teen tätä tutkimusta, niin se saa vielä jäädä pimentoon. No tässä oli se viimeinen kysymys lyhyesti, niin nyt jos joku haluaa käydä veskissä, hei, sano tuohon, niin kuulee tuo. Lyhyt kysymys tuosta, niin ymmärrikö oikein, että kummallako ne nyt on tehty veden nousua ennen vai veden laskun jälkeen? Koska tuntuisi niin järkevältä, että ne on tehty silloin ne kuvat, kun vesi on lähtenyt jääkauden jälkeen laskemaan ja maa nousee. Koska muutenhan ne kaikki kuvat olisi tuhoutunut. Joo. Eli tässä on justiinsa se, että jossain asiassa voidaan miettiä, että mikä tuntuu järkevältä ja sinun sanominen tuntuu tosi järkevältä. Niin kuin se minun sanominen, että kaikki äitiöt sanoo, älä seiso veneessä. Se tuntuu järkevältä, vaikka ei muuta todista. Nyt ajoituksen suhteen pitää miettiä kuitenkin, että olisiko voitu maalata silloin, kun se on noussut ja laskenut. Ja se ei tarkoita, että ennen jääkautta, vaan kun se Suomi on alkanut kallistua. Niin silloin eihän ne ole tiennyt, että se nyt Suomi kallistuu. Ne on maalannut, jäänyt sitten veden alle ja kohta sitten, kun vesi on laskenut, ne olisi tullut. Tietääkö Miika tästä tarkemmin? Oletko lukenut mistään? Tai? No, todennäköisesti jos miettii noita transgressioita, missä vedenpinnat nousee ja laskee, niin olen ihan kyllä samaa mieltä, että vedenpinnan noustessa niin maaliaineet liukenee todennäköisimmin. Että se on sitä mieltä, että nämä on niin näissä viimeisissä vedenlaskuissa joo. lähtenyt sitten, että ei niitä transgressioita mitenkään hirveästi ole ollut. Joo, joo, näin minä luulen kanssa. No niin, nämä anskat, niin ketkä sitä striimiä seuraa, niin valitettavasti. Haluaako Pekka lähteä nyt käymään? Ketkä striimiä seuraa, niin te valitettavasti, että pystyn nyt näkkeen sitten tätä dokumenttia, minkä me tässä nyt katsotaan, mutta hätä ei ole tämän näköinen, sillä olen tänään vapauttanut sen tuohon osoitteeseen. Siellä kotona ottakaapa kynnä ja paperia ja kirjoittakaa tuo ylös. Minä pikkusen tuosta kerron, niin ehittää sen kirjoittaa. Se on noin 15 minuuttia, sen nimi on Kivikauden ajattelua. Sarakalle. Se on paljon, paljon hitaampi kuin tämä koko esitelmä. Sen idea on, että saattaa itse miettiä rauhassa omia ajatuksia sen videon välityksellä. Ja jos ne ollenkaan yhdistyvät siihen, mitä Sarakallilla on voitu kivikaudella ajatella, niin silloin tämä dokumentti on hyvin perusteltu. Nyt striimin katsojille sinne, niin tämä sali, saattaa vaikka taputtaa pikkusen, niin sanotaan, kiitoksia, sanotaan näkemiin ja me ruvetaan täällä katsomaan se.